5. lähtö on 3.65 kohde. Troikka lähtee ryhmällä verisille 2100 metriä numero 6 Lakilan Kruko. Ohjaksissa Esa Holopainen. Lopp 15.65 Troikka loppeet numero 6 Jersav Esa Holopainen. Lähtöto liikkeelle starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Nelosuosikki 4 Ranch Nero ottaa pahan lähtölaukan. 5 Romaninans havittelee johtopaikkaa. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 2 Ranch Movie Star kuitenkin pystyy puolustamaan kärkipaikan. Näin 5 Romaninans pääsee puikkaamaan sen kantaan. 1 Issaka Sundon 3 sisällä, 4 sisällä 9 Thelma Jet. Serinalla toista rata ensimmäisenä 7 Better Boost. 3 Mystic Power toisessa ulkona ja kolmatta kiertää kohti kärkeä 8 Classify Toff. Avauspuolikassa kolmosuosikille numerolle 2 Ranch Movie Star mennään aikaan 10,0. Puolitoista kerrosta matkaa maaliin 365 kohteessa ja edelleen kolmatta kiertää 8 Classify Toff pääsee nyt etenemään johtavan rinnalle näin toisen ralletkan vetäjäksi. Lähestyy kärkihevosta 7 Better Boost jatkaa toisessa parissa ulkona ja kaarrutaan etusuoralle. Johtavan takana on 5 Romanina Ans ja 8 Classify Toff, joka on lähdön pelisuosikki. Lähestyy kärkihevosta, kun etusuoraan tullaan ja vauhti on rauhoittunut kovan avauksen jälkeen ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 13.5.17 toinen puolikas, mutta kova tonnin väliaika. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 7 Better Boost siis toinen ulkona, 3 Mystic Power, 3 ulkona, 4 ulkona, 10 Richard Gunde ja 5 ulkona 6 Lucky Line Crook. Tallikaarteesta on 8,5 metriä matkaa maaliin. 1 Issaka Sundon 3 sisällä, 4 sisällä 9 Thelma Jet, 5 sisällä 11 Rive Crowder ja purkan päättää 12 Flying Duck sisärataa pitkin. Viimeistä kertaa mennään takasuoralle ja 2 Ranch Movie Star on johtanut koko matkan alun kiersi 3.8 Classify Toff on aivan johtavan rinnalla, 5 Romanina Ansi johtavana takana ja kolmas puolikas mennään 14,0. Hieman alta 14 menty puolitoista kierrosta lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 8 Classify Toff pistää prässin päälle. 2 Ranch Movie Star vastaa. 5 Romaninans on nostanut toiseen ulos. Sitä kiertää 3 Mystic Power. Kiritiloja hakee myös 1 Issaka Sundu, joka on kakkossuosikki ja se pääsee nyt Mystic Powerin taakse kolmannelle radalle, kun on 2,5 metriä matkaa maaliin. 8 Classify Toff myllyttää numero 2 Ranch Movie Star ja saa yliotteen. 3 Mystic Power olisi suuryllättäjä. Toto 65 pelin kirii myös hyvin. 8 Classify Toff puolustaa kärkipaikkaa. Ulkoa tulee 1 Issaka Sundu. Se on saanut vapaata ja kirii kepeästi kärkeen. 8 Classify Toff kakkoseksi, kolmanneksi 3 Mystic Power, 1 Issaka Sund. Viimeiset 500 metriä 14,5.